Tervetuloa seuraavaan superjännittävää Grammo Top Scorer-finaalia. Alkukesät ja kilpailut on käyty jo aikaisemmin Grammon toivopisteessä. Nyt on aika toivottaa tervetulleeksi jäädä finaalin kinsassa selvittäneen. Ja estelaadille saapuvat Lemkäinen Talo Oyn Iiro Heinonen, NCC Rakennusalueen Kimmo Rusi ja Liedonin injektointityössä Rami Oinonen. Otetaan kaikki apujat samat tietoa keskiympyrään. Jokaisella annetaan 3 kiekkoa ja keskiminimalta vuorotellen nämä urheilijat vetävät kohti maalia. Se tuntuu helpolta, kun maalissa ei ole edes niin sanottua maalivahtia, mutta ans olla, miten hermot pärjää ja tulisee, kun päästään tästä eteenpäin. Ja vuorotellen siis mennään, joten saadaan tästä hyvä show. Onko Iiro Heinonen valmiina? Toivottavasti, ja sitten siitä vaan lähtikö sieltä valtavasta, mutta ainakin lähti. No niin. Vähintään 2 tolppalautasta saatiin. Ja näköjään vuorotellen mennäänkin nyt siihen, että vedetään sitten yksi aina kerrallaan kaikki 3 kiekkoa, ja meillä on Kimmo Rusi, onko näin? Sieltä NCC Rakennusalueen Kimmo on seuraavana tulessa Grammo Oyn Top Scorer, ja kun katsotaan, siellä menee tiukasti vasemmalta ohi. Mutta tuo jäädytys ei tuolta, että siellä on vähän jäätä, kun on vettä jäällä, yksi ainakin menee sisään. Ja meillä on sitten Rami Aivonen viimeisenä, mutta ei vähäisikönä Liedonin injektointityöstä. Siellä on tietysti Grammon toimipisteellä suoritettujen karsintojen jälkeen treenattu oikein hurjasti, mutta nyt on Ramin aika näyttää, että miten käy rock'n'rollille. Tällä kertaa ensimmäinen ohi, sitten toinen lähtee ranteella puhtaasti, menee vasemmalta ja nyt on ratkaisupaikka. Ja näin on, että meillä on tasuri. Siellä sekä Kimmo että Rami jatkavat kiekko kerrallaan, pudotuspeli niin sanottua. Se on tulos tai ulos. Sieltä lähtee Kimmon ensimmäinen laukaus. Menee vasemmalta ohi ja nyt on Rami paikka sitten vetää kiekko pömpeliin ja ratkaista koko show. Ja yhden rauhallisesti Rami Oinonen on tämän kauden Grammo Top Scorer mestari. Ja hänelle on luvassa sitten komea CHL-tuotepaketti. Sieltä otetaan vielä vähän kuvaa ja kaunista